Moikka, minulla on täällä minun ihana apuri mukana, eli meidän Ilona, kuka on 2,5 vuotta, eiks niin? Joo. Ja me tullaan käymään läpi pikkasen nyt aivan ihania luonnonratkaisuja. Duutralla on menossa Euroopan puolella Pogo-tarjoukset, mikä tarkoittaa osta yksi, saa toisen lahjana mukaan. Ja meiltä löytyy pitempi nauhoitus, missä me käytiin läpi kaikki nämä öljyparit. Me annettiin paljon ihania käyttövinkkejä, juteltiin näiden öljyjen resemeistä, eli siitä, mitä ne pystyy tekemään, ne ominaisuudet, mitä näillä ihanilla puhtailla, 100% puhtailla eterisäilyöljyllä on. Eli paljon niistä tulee myös ihania sivuhyötyjä. Jos me käytetään sitä öljyä vaikka diffussa, niin siellä tulee olemaan paljon semmoisia positiivisia juttuja, mitkä tuo sitten tukea meidän hyvinvointiin. Ja ne on, ihaninta on, ne on turvallisia myös meidän pienimmille. Moikka Eve! Ja niin tässä ensimmäisenä mä haluaisin näyttää ruusu, taas rolleri ja gardenia yhdistelmän. Eli ruusu on semmoinen, tätä sanotaan öljyjen kuningattareksi. Eli jos frankincense on öljyjen kuningas, niin ruusu on kuningatar. Ja ruusu on ollut semmoinen erittäin minun sydäntä lähellä oleva öljy, varsinkin Ilonan kanssa. Eli osa teistä saattaa tietää, että sillä on ollut haasteita viime elokuusta lähtien, kun ruumiin lämpö tuli pikkasen korkeammaksi, niin sille tuli kouristuskohtaus. Ja nytten viikko sitten oli ihana, sillä oli pikkasen lämpöä ja ensimmäistä kertaa me pärjättiin, ettei sitä enää tapahtunut. Eli se tarkoittaa sitä, että liittyi siihen, että se oli pieni ja muuta, mutta niin toivottavasti se aika on nytten ohi. Mutta ruusu on semmoinen öljy, mistä on tehty paljon tutkimuksia, kuinka se normalisoi myös meidän aivotoimintaa. Eli se on ihana tuki meidän aivoille, mutta se on loistava tuki meidän vastustuskykyyn. Se on hellävarainen öljy. Ilona, can I show you how we use this? Me useasti laitetaan sitä iholle tänne ranteisiin esimerkiksi. Tuoksuko hyvälle? Sitten useasti tänne korvan taakse. Me käytiin myös sitä tänne niskaan, meidän aivorunkoon periaatteessa, jalkapohjiin. Tämä on loistava anti-aging tuki myös meidän iholle. Eli jos on arpia tai yhtään semmoisia kohtia, turvallinen sinne. Ja loistava tasapainottamaan meidän kosteustasapainoja. Paljon ollaan hyödynnetty, koska aina tuntuu, että on jotakin narmuja. Ja Ilona, näet, että se on silloin pieni. Täällä ollaan toisessa kädessä. Itse asiassa me voitaisiin laittaa sitä tänne. Se kaatuu ulkona, niin tämä on mainio myös tuomaan tukea siihen, ettei siihen jää arpea. Toimii myös sitten kemikaalittomana loistavana hajuvetenä, tasapainottaa meidän hormonitoimintaa. Itse asiassa tässä on nyt kolme vaihtoehtoa täällä. Tämä gardenia on myös tuomaan tukea meidän alhaiseen lipidoon. Eli välillä kun on ollut raskauksia, useampi on stressaavaa arki pienten lasten kanssa ja muuta, niin se on ihana tuomaan tukea meidän hormonitasapainoon ja sitten auttamaan myös sillä osa-alueella. Ja tässä mukana tuleva gardenia on sellainen erikoisöljy, mitä ei normaalisti pysty ostamaan. Eli kuinka minä hyödynnän nämä, niin pulssipistele ranteisiin korvan taakse, pikkasen voisi tipasta tuonne sydämen päälle ja se tuoksuu ihanalle, mutta siis saat niitä positiivisia sivuhyötyjä. Jos on alakuloisuutta, se kohottaa, nämä kaikki kohottaa mielialaa, tasapainottaa meidän tunnetiloja, auttaa vähentämään stressiä, eli tuo tukee sen hallintaan. Mutta tässä ensimmäinen pari valjakko ja lisää löytyy vinkkejä sieltä meidän pitemmältä videolta. Sitten seuraava on magnolia. Tästä on tullut kanssa rakas nytten minulle itselleen, eli kun me tultiin Suomesta pois, meillä oli hautajaiset saman tien ja totta kai äitinä ja puoliso, kun oli menettänyt oman äitinsä, niin oli paljon semmoisia haasteellisia hetkiä, surullisuutta ja alakuloisuutta, sitten huolia ja murheita myös, miten arki tulee olemaan. Ja magnolia on ollut semmoinen, mitä ollaan laitettu esimerkiksi just meidän sydämen päälle ja käyttiin sitä hajuvetenä. Tämän yhteydessä tulee Ocean Touch Rolleri, mikä on täysin uusi. Siitä on sanottu, että se on vähän kuin tois meren rannan sen kotia. Eli Oil of Leisure, ei tarvitse lähteä sieltä, vapaa-ajan öljy. Eli jos on vaikeuksia vaikka kesälomalla unohtaa työ tai tulee töistä kotia ja haluaisi pienen rentoutumishetken kotona, niin
sen öljyn voi laittaa diffuun tai käyttää paikallisesti. Sitten seuraava öljysekoitus on tuttu, tai öljyt, eli laventeli ja vihermintu. Näistä ihaninta on se, että nämä on turvallisia pienille. Eli laventeli on rauhallisuuden öljy, myös sanotaan rauhallisuuden ja kommunikaation öljy, eli jos on sellainen hetki, että tarvitsee lisätukea, vaikka että on tulossa joku esitys tai työjuttu tai työhaastattelu, niin tämän voi laittaa sinne, että se antaa semmoisen rauhallisuuden tunteen ja sitten tässä keskustelu menee hyvin. Tai jos on vaikea keskustelu jonkun kanssa myös. Mutta rauhallinen iholle, keholle, mielelle, stressinhallintaan, uneen, jos on esimerkiksi päänjumotusta tai kantaa täällä huolia ja murheita täällä hartiaseudulla, niin tätä voi hieroa sinne. Mutta sitten se on luontainen antihistamiini, eli rauhoittaa meidän kehoa kausiluontoiseen haasteeseen, jos on ihon kanssa mitään ampiaista, itikkaa, nokkosta, polttaa auringossa ihon tai kokatessa ihon tai muuta, mutta tämä on meillä aina mukana ja varsinkin näiden pienten kanssa niin usein käytetty öljy. Diffussa ihana tukemaan rauhallista unta ja voit sekoittaa sen vaikka vihermintun kanssa. Ja vihermintu samanlainen kuin piperminttu, mutta hellävaraisempi. Esimerkiksi lasten kanssa tämä on ihana, koska koska se niin on turvallisempi muoto, jos ei halua tai jos tarvitsee nopsasti. Ilona ei saa sitä ottaa. Okei, kiitos. Rakas, tule tähän. Jos on ruumiin lämpö yhtään korkeampi, niin me itse asiassa käytiin piparminttua Ilonan kanssa sinne jalkapohjiin, selkärankaan. Se toi ihanaa tukea. Sitten samoin, jos on nytten lämpöisiä päiviä vielä ja siellä olisi tehdä semmoisen viilentävän suihkeen, niin veden joukkoon viherminttua ihanasti antaa sitten semmoinen raikkaan tuoksun. Tätä kannattaa lisätä myös esimerkiksi kemikaalittomaan siivousaineeseen, jos on On Guard se pesutiiviste, niin kiva vinkki laittaa sinne muutama tippa vihermintua. Vatsan toimintaan, hengitysteille semmoinen ihana, ja sitten esimerkiksi juomaveteen. Minä itse tykkään laittaa, minä olen tehnyt nyt paljon noita jääpaloja sellaisella, että minä laitan tipaan sinne joko vihermintuöljyä tai sitrusöljyä, pikkasen marjoja, ja sitten kun ne tulee jääpalaksi, niin sitten se on ihana heittää sinne vaikka vissyn joukkoon, niin siinä on valmiina sitten öljy ja ne marjat mukana. Mutta sitten seuraava kaksikko on Siperian kuusi ja villiappelsiini. Ja minä join paljon ihania vinkkejä siinä meidän pitemmällä videolla Siperian kuuseen esimerkiksi, koska tämä on sellainen erikoisöljy, Ilona rakas, mikä pystyy hyödyntämään myös sisäisesti. Eli loistava, jos on kolotuksia. Haluaisit turvallisemman ratkaisun tuomaan tukea terveeseen tulehdusvasteeseen, lieventämään lihasjumia tai muita, jos on vaikka nivelten kanssa haasteita. Aivan loistava. Kurkuma, kopaipa, frankincense esimerkiksi sinne kapseliin ja muutama tippa tätä. Mutta myös meidän kuusiöljyt, ne tukee meidän hengitysteitä. Eli joka kerta, kun me laitetaan vaikka se sinne diffuun tai käytetään paikallisesti tähän rintakehälle niin, tai sitten jalkapohjiin, niin se tuo tukea meidän hengitysteille ja avaa niitä. Mutta sitten ihana juttuna on, äitinä minä useasti kamppailen aivosumun kanssa. Ja siitä, että ajatuksen juoksu on vähän semmoista sumusta, niin kun me saadaan lisää tukea meidän hapenottokyvylle ja meidän hengitysteille, niin se myös selkeyttää meidän ajatuksen juoksua. Ja ehdottomasti tämä on semmoinen, mikä on ollut meillä myös illalla diffussa, esimerkiksi just laventelin kanssa, ja tässä mukana tulee ilmainen villiappelsiini, mikä on auringonpaistetta pullossa. Eli jos on stressaava hetki, haluatko sinä näyttää, kuinka käytetään villiappelsiinia? Okei, äiti laittaa. Minä olen tehnyt tätä pienille. Minä laitan tänne, Ilona. Laitan tähän käteen. No niin, hiero käsiä yhteen. Ja sitten tuoksutat. Tuoksuuks hyvälle? Oho, se olikin, ei ollutkaan villiappelsiini, vaan se oli, tiedätkö mitä? Se oli Siperian kuusi. Nyt kokeillaan villiappelsiini kanssa sama. Onks hyvä? On. Se yksi. Yksi, niin. Ja
Villiappelsiini on ollut semmoinen ihana öljy tuomaan tukea meidän uneen, mutta sitten kohottamaan mielialaa me voidaan lisätä se esimerkiksi kemikaalittomaan siivoukseen. Ei, tätä digestion öljyä ei nyt laita siihen joko. Mutta niin sen voi lisätä juomapeteen, sen voit laittaa sen tuonne leivontaan. Me itse tykkään laittaa villiappelsiinin esimerkiksi hedelmäsalaattiin. Meidän lapset tykkää tosi tosi kovasti ja se on ollut semmoinen mukava öljy, jos on yhtään semmoinen huonolla tuulella kaikki, niin sen kun laittaa diffuun piparminto tai nyt sillä tulee olemaan vihermintu, jos haluaa pokotarjoukset hyödyntää, niin sen kanssa, niin sitten siitä saa semmoisen mieltä kohottavan ihanan diffublendin sinne. Mikä se öljy sulla on nyt? Haluatko sinä näyttää, minkä siellä laitoit? Ruusu. Tää on se sun lemppari, eiks niin? Ja näistä touch-rollereista minä halusin mainita sen, että ihaninta on, että jos on pieniä tyttöjä esimerkiksi, niin sinä saat heille kemikaalittoman hajuveden. Eli pienestä iästä lähtien ne tykkää yleensä tuoksuista. Ja jos nyt on tarpeeksi, okei, kiitos. Niin jos, jos on semmoisia normaalia synteettisiä suihkeita, esimerkiksi body sprayta ja muuta, niin se alkaa lisäämään sitä kemikaalikuormaa siellä pienten kehossa saman tien. Ja sitten jos miettii sitä, niitä vuosikausia, sä käytät niitä kemikaalisia ainesosia sinne, niin se kemikaalikuorma, joka kertyy sinne pienten kehoon, kun ne on aikuisia, niin on aika iso juttu. Okei, hei, nytten siirrytään seuraavaan, okei? Ja sitten meidän viimeinen yhdistelmä on, sä saat sen ocean, sen uuden meren rannan tuovan öljysekoituksen, ja sen mukana tulee Deep Blue, mutta se on uudistettu versio. Eli sieltä sinne on lisätty kopaiba, sitten sinne on lisätty espanjalainen rosmarin, ja minä olen kuullut niin paljon ihania tuloksia siitä, kuinka se toimii vielä paremmin. Eli Deep Blue on semmoinen öljysekoitus, mikä on lihaksille ja nivelille. Se on aivan ihana ennen ja jälkeen liikuntasuorituksen. Meillä on ollut paljon nyt Jasperin kanssa, joka on kohta 9, niin kasvun tuomia kolotuksia illalla aktiivisen päivän jälkeen. Se sanoo, että ai, kun koskee. Ja me ollaan Deep Bluetä esimerkiksi just kopaipaöljyn kanssa, frankincense-öljyn kanssa, niin hierottu laimennettuna sitten sen jaloille, tai rescuerin kanssa, semmoinen kiva, mitä minä itse asiassa hänelle laitoin yksi päivä ennen nukkumaan menoa, kun se sanoi, että hänen jalkoja särki. Ja, ja tämä on osa myös sitä aromataatsia, eli Deep Blue on meillä omassa perheessä kovassa käytössä, mutta niihin kasvun tuomiin haasteisiin, niin myös Siperian kuusi voisi olla aivan loistava. Ja tässä, mitä Ilona näyttää nyt, niin Magnolia, koska se on kukkaistuoksu, niin se on aivan ihana myös meidän iholle. Eli gardeniaa, magnoliaa tai ruusua. Siihen voit hyödyntää just tällä tavalla, mitä Ilona tässä tekee. Ja se tuo sitten myös tukea meidän iholle. Mutta laittakaa vaikka viesti minulle henkilökohtaisesti tai ota yhteyttä siihen henkilön, joka on jakanut öljyt sun kanssa. Ja minä laitan sinulle linkki siihen meidän e-kirjaseen. Sieltä löyt roller-reseptejä, diffublendeja, ylipäätänsä infoa, kuinka sinä voit hyödyntää nämä ihanat luonnonratkaisut sinun perheen kanssa. Ja sitten voit kurkata sen nauhoituksen ja minä olen täällä, jos on mitään kysymyksiä. Jos olet täysin uusi eikä siellä löydy vielä Duuteran öljyjä kotonta, niin minä autan sinut alkuun myös. Sinä saat automaattisesti 25% alennusta ja pääset mukaan meidän hyvinvointiyhteisön tukiverkostoon. Ja minä opetetaan, kuinka sinä voit luottamuksella tarttua öljyihin jopa näin pienenä. Ei tarvitse pelätä, että sinä laittaisit ihoon jotakin semmoista, mikä haittaisi. Mutta Ilona, haluaisitko sanoa nytten, että kiitos. Kiitos. Kiitos ja moi moi. Moi moi. Moikka.